Ei se oikein hyvin toimi nytkään. Nyt sitten tehdään taas YouTube-maailmaan yksi aloitusvideo lisää jostain projektista, jota on varmaan ihan tarpeeksi. Tuleeko tämä olemaan siitä harvinainen tapaus, että tulee joskus valmiiksi tuo PV? Se vähän riippuu siitä, että mitenkä tuo motivaatio pysyy yllä. Että ehkä sitä, jos tarpeeksi ihmiset uhkailee, että jos se ei valmistu, niin tapahtuisi jotain pahaa, niin sitten kai se on pakko tehdä valmiiksi. Jos PV ei valmistu, niin viiään Make Pyhäsalmeen ja jätetään sinne. No niin. Elikkä tähän PV:ssähän olisi tarkoitus tehdä vähän niin kuin semmoinen kokonaisvaltainen remontti, eli niin tarkoitus olisi purkaa tämä kokonaan ossi. Tämä on aika rytön näköinen, niin hiekkapuhallella. Niin, ossiin. Niin hiekkapuhallella nuo rungot ja haarukat ja muut ja maalailla ja vaihtaa penkin päälle ne, maalailla tankki, laittaa mittaristo, sitten semmoinen vakiolamppu, nuo kahvat vaihtoon ja kytkin tuossa ei kunnolla irrota, niin pitää tehdä koneremontti, katsoa minkälainen se on sisältä, missä kunnossa se on ja vaihtaa vakiosylinteri siihen ja vakioputki, että suopi sitten niin kuin kilvet siihen. Tämä on ollut mökkimopona, vakiokaasari. Tuleeko kilpien jälkeen viriä? No, hypoteettisesti tietenkin. sitä suotetta viritellä, koska onhan se ihan hauskaa touhua, ajanvietettä. Ja sun kohdalla nostalgiapärinää, kun on tuttu. No joo, se on kyllä totta. Ja sitten sitten on ainakin kilvellinen PV ja ei niissä ainakaan hinta laske, että sitten jos tulevaisuudessa niin haluaa lapsille hienon mopon, niin pitää säilytellä sitä niin kauan kuin raaski. Joo, Makella oli siis kyllä RJ:n S1 ja ainoa. Kyllä. Joka harvoin toimi, mutta pitikö vaan mikään kun toimi. Niin, sitä oli kiva rassata. Tuo PV-moottori on ihan mukava ja tuttu. Niin siinä tulee, sitä on kiva rassailla. Eli siis simppelisti Make aloittaa nyt helpoimmasta, tulee jotain tehtyä täällä hallilla joskus muutakin kuin talkkarihommia. Niin. Kiva tehdä. Tulisi joku projekti joskus tehtyä loppuun asti, niin tästä olisi niinku helppo aloittaa. Niin. Yksinkertainen vehe. Saa laittaa ehdotuksia, mitä PV tarvii. Ainakin niin mä en ole oikein osannut pidättää, että minkä väriseksi mä tämän maallaan ja muuta, että jos on hyviä ehdotuksia, niin ja minkälaisella maalilla se nyt ehkä lähinnä on. Tai jos jollain on vakiosylintereitä, mulla ei ole kuin semmosia pilalle viilattuja, jotka periaatteessa saisi toimimaan hoonaamalla ja näin, mutta niin jos jollain on ihan vakiosylinteri PVC, niin voisin olla kiinnostunut ostamaan. Ostetaan vakiopytty. Jaa, saa nähdä, että lähteekö tämä paska käyntiin. Todennäköisesti siinä on tuo bensalinja jollain tavalla tukossa tai sitten tuluppa tai jotain muuta, mikä näissä kaksitahtivehkeissä nyt on. Kato, lähti käyntiin, perkele. Nyt on se rupea toimimaan. Joo, tosiaan, niin moni varmaan miettii, että kyllähän näillä videoilla näkyy noita romuja oleva ihan tarpeeksi, että minkä helvetin takia se piti tuommoinen mopo hankkia, mutta niin
Niin, ei ole varmaan vielä näkynyt, että Makelta löytyy Camry ja ennen kaikkea Transitti, sitten on pari moottoripyörää ja moottorikelkka. No ainakin ne. Mutta tuossa kesällä tuli niin YouTubea katsottua ja jouduttua semmoisen kaninkolloa, että näin semmoisen kuin Aasoftaa ja mopon virittelyvideoita, niin siitä tuli niin helvetinmoiset nostalgiapärinät, että ajattelin, että nyt on pakko suohan mopoa. Ja sitten kun mulla oli S1 silloin aikanaan PV-moottorilla, niin sitten se oli niinku se valinta jo vähän niinku tehty, että se pitää olla PV tai S1. S1 mulla on ollut. Ja hirveästi PV-osia, jotka tuli kaljoteltua nuoruudessa. Vai? Niin, no niitäkin löytyy kaiken näköistä pikkuossaa, mutta niin sitten löytyi tutun kautta, Eetun kautta, niin tuommoinen mökki PV kohtuuhalavalla nykyhintoihin verrattuna, niin sitten tuli ostettua se. Ja no nyt sitä aloitellaan sitä projektia sitten, kun jotain pitää saada tehtyä. Hankintatarintahan meni suurin piirtein niin, että Make sanoi, että PV olisi hauska, ja mä puhuin siitä kotona, ja kun vaimo oli hakenut lapset perhepäivähoitajalta, niin sen pihalla oli ollut tommonen PV, ja selvisi, että se on myynnissä, ja pari päivää myöhemmin se oli jo Make X5 takakontissa se PV, että näinhän se meni. kohtalo johdatti. Kyllä. Joo. No PV-projekti on nyt polkaistu käyntiin ja lopetetaan tämä video niin tämmöisellä arvonnalla. Jos tuolta jotain arvottavaa vielä löytyy. Saapi nähdä. Käydään kaahtamassa. Mulla ei ainakaan rahaa antaa mitään arvottavaa. Niin, ei me sitä sulta olla Eikö kysytykään. varmaan kenellä muulla? Paitsi Makeella. Massimies Make. Toimitusjohtaja. Onko täällä kilttejä lapsia? Ei kehtäisi katsoa, se on yllättäen jopa ihmisen. Ja se on peltiparuusarvo. Ei ole. Tää vittua. Laitat se ihan niinku oikeesti jotain, millä voisi jotain tehdä. Löysin tuossa tommosen jo kyllä jotain voisi tehdäkin. On sillä rahaa. Oho, Toimitusjohtaja pelkinen. ei ollutkaan musta joulu jollekin paketissa. Okei, eli Mä ajattelin, että antaa tämän näin. Tämä on niinku, mikähän vitun valosarja onkaan. Löysin vaan jostain saatavaa. Lisävalon johtosarja. Eikä edes linnunpaskassa. Eikö me ollut tarkoitus antaa Salmonelle jollekin joululahjaksi? puhuttiin just tuossa, että siinä olisi niinku joululahjan paketti ja salmonilla samassa. No vittu, kun mä en kehannut siellä ottaa jotain saatana vanhaa. Siellä oli näitä vauhtipyöriä ja muuta. Niin. Mitähän saatana ne kukkaan semmoisellakin tekee. Niin, No meillä- sehän tämä ideakin on, koska ainoat osallistujat tässä on kuitenkin meidän vanhemmat, niin Kyllä. Ja ehkä ketkä muut meitä ehkä seuraa setä missään. Äiti ja isi ja setä jää. No joku voi laittaa lisävalot tällä näin. Seuraavassa arvonnassa voi arpoa tuo yksinäinen lisävalo. No pistettä nyt joulun kunniaksi sammaan. No voi kyllä laittaa nämä molemmat. Eli jos joku haluaa omasta autostaan kykloopin, niin nyt on tarjolla yksi lisävalo ja lisävalo johtosarja. Onko johtosarja 2 valolle? No varmaan joo, mutta voihan siihen vaan yhdenkin laittaa eihän siinä. Niin, ja voi jäähän se tietty pätkiä sieltä, että sille vaan iso käyteen. Jos haluat nähdä autolla, mutta samalla, että auto näyttää uniikille, oli se mikä malli tahansa, niin nyt saat vaikka sitä Nissan Qashqaista erikoisen näköisen. Mm-hmm. Se on ihan totta, se on ihan totta. Mutta ei siinä, tossa loppujen ei teidän olla edes pulun paskaakaan tuossa. No niin, pistäkää Ei joku kanava tavalla. tilaukseen, niin osallistutte arvontaan sillä. Ai. Kyllä. Ei huono.